Mä pelasin 6 vuotta ammatikseni jalkapalloa. Mä pelasin Suomessa FC Lahdessa 4 vuotta ja KuPSissa 2 vuotta. Sitten mä pidin pientä breikkiä ja sitten lähdin Jenkkeihin pelaa yliopistotasolle Seton Hall Piratesiin New Yorkiin. Mä ajattelin, että jalkapallo on mun koko elämä. Mä ajattelin, että mä tuun pelaa tosi pitkän uran ja pääsen ulkomaille pelaamaan. Kaikki ei mene aina niin kuin on suunnitellut. Moro! Mä oon Pyry Lampinen, mä oon 24-vuotias yrittäjä ja tiimiakatemian opiskelija, entinen ammattilaisjalkapalloilija. Mulle alkoi nuoresta asti tulemaan isoja loukkaantumisia, käytännössä joka kausi. Mä siirsin aina omaa unelmaani eteenpäin. Mun unelma oli päästä pelaamaan ulkomaille. Mulle tuli isoja loukkaantumisia, terveydellisiä haasteita, mut katos motivaatio myöskin sen takia. Mä olin elänyt omaa unelmaani tosi pitkään, 16-vuotiaasta asti. Oli vaikea edes miettiä, että mitä muuta mä osaan tehdä kuin pelata jalkapalloa. Mä päätin kuitenkin lopettaa ammattilaisjalkapallon, laittaa terveyden etusijalle ja lähteä tutkimaan, että miten sitä voisi tehdä seuraavaksi. Tervetuloa seuraamaan mun ensimmäistä YouTube-videota. Tässä videossa mä kerron, mitä mä oon tehnyt ton ison päätöksen jälkeen ja mihin mä haluan tulevaisuudessa edetä. Kun mä lopetin ammattilaisjalkapalloilun, mulle tuli pieni tunne, että mitä mä haluan tehdä edes seuraavaksi. Sitten mä lähdin vaan tutkimaan, että miten mä voisin tehdä. Mä tein joulukuussa semmosen suunnitelman itselleni, että mä alan tapaamaan myynnin, markkinoinnin ja tapahtumatuotannon henkilöitä. Mä tarjoan itteeni töihin velotuksetta urheilutapahtumiin ja mä menen myyntitöihin. Tätä kautta mä löysin yrittäjyyden, jonka kautta mä perustin oman yrityksen urheilutapahtumiin sekä oman yhdistyksen Liikkuva Diabetes ry. Samaan aikaan mä löysin uuden lajin kilpailla. Mä aloitin CrossFitin mun siskoni suosituksesta ja nopeasti mä aloin myös kilpailemaan siinä. Ensimmäiset kisat oli CrossFit Harjun tiimikisat. Mulla oli tosi hauskaa siellä ja mä tunsin ekaa kertaa 2 vuoteen semmosen adrenaliinin. Mä päätin vaan, että mä haluan tätä lisää. Sitten mä ilmoittaudun Hyrox Helsinki-kisoihin ja nyt ne on ohi ja nyt mä tähtään sitten syksyllä uusiin kisoihin. Kesä tulee olemaan kovaa treeniä. Tän lisäksi mä liityin huhtikuussa Gilla FC Remmiin. Jalkapallosta tuli mulle harrastus ja mulle tuli into takaisin jalkapalloon. Koska se oli harrastus ja mä tein sitä just sen takia, koska mä halusin. En sen takia, että se oli mun työ. Mulla on ollut tosi hauskaa Gillan parissa. Mä oon pelipaikaltani hyökkääjä, mutta Gillassa mä oon pelannut kesikentän pohjaa viimeiset 3 ottelua. Se on ollut siistiä huomata, että minkälainen keskikenttäpelaaja mä voin olla. Ja mä oon löytänyt ehkä uusia puolia itsestäni myös futiskentällä ammattilaisuran jälkeen. Tällä hetkellä mun elämä pyörii aika vahvasti 3 asian ympärillä. Yrittäjyyden, urheilun sekä itseni kehittämisen. Mä tähtään Hyrox- ja CrossFit-kisoihin ja mä haluan kilpailla niissä kovalla tasolla. Mä haluan rakentaa itsestäni niin kovan hybridurheilijan kuin mahdollista jalkapalloharrastuksen rinnalla. Mä haluan dokumentoida tätä matkaa. Ei mitään täydellistä kiiltokuvameininkiä, vaan mä haluan näyttää, että miten mä rakennan itteeni vähän uudelleen ammattilaisfutisuran jälkeen ja mitä uutta mä oon löytänyt myös itsestäni. Millaisia tapahtumia mulla on tulossa, mitä mä järjestän, millaisissa jutuissa mä oon töissä, mitä kaikkea mä teen. Mä tuun jakamaan niitä juttuja enemmän mun sosiaalisessa mediassa, mutta välillä myös täällä YouTuben puolella. Mä haluan näyttää, miten yhdistää tavoitteellinen urheilu, ykköstyypin diabetes, yrittäjyys ja normaali elämä. Mä haluan myös näyttää, ettei uuden unelman löytäminen ole koskaan liian myöhäistä. Mä oon rakentanut muutaman ison projektikokonaisuuden yhteisöllisyyden ja liikunnan pariin, ja näistä mä jaan juttuja myös enemmän mun sosiaalisen median puolella. Center Stage Cup ja Liikkuva Diabetes on mun omat intohimoprojektit, ja tämän lisäksi mä oon myös Suomen Olympiakomitean nuorten valiokunnan toinen puheenjohtaja, jossa mä pääsen ajamaan nuorten liikunnan asioita eteenpäin. Tilaa mun kanava ja tuu seuraamaan mun arkea kohti täyspäiväistä yrittäjyyttä ja kovaa kuntoa hybridurheilun parissa.